pelaamassa. Niin. Siinä, siinä on pientä loukkaantumista varmaan molemmilla. Että se on pieni heikennys tietenkin tähän GBK-joukkueeseen. Vaikka Smith oli tuossa alustavassa kokoonpanossa, että on sitten jäänyt pois. Nyt tulee hyviä hyvä kulmapaikka. Siinä juoksee kaikki yli ja antaa sitten alasuutarille siitä paikkaa. Oi oi, kun siinä annettiin ja tarjoiltiin lopulta kyllä, sitten joo, Jaakolle. Jaakolla oli paikka siinä tuota hyökkäyksen paikka, niin sitten heti pallomenetyksen jälkeen niin siellä oli heti 8 pelaajaa tuossa tuota heti vetäyty alas, että niillä ne tietää, että mikä on GBK-vahvuus. Kaasun lähtee pyöräyttään ja pääsee vetoon, mutta ei ihan saa täyttä vauhtia ja täyttä voimaa tuohon vetoon. Fato Gouma. Koskinen ohittaa siinä ensimmäisen vastustajan ja sitten ollaan jo boksin sisällä. Pääseekö sitä Rantalla tekemään? Ei pääse vielä, vaan siinä nyt on sitten GBK hereillä, mutta nyt on kyllä ruljanssia Musan Salaman toimesta siellä. Karlsson taistelee ja Rike siinä Stubakka rikkoo. Joo, tuossa tilanteessa Jussi Roiko liukastui, että meinasi siinä tulla tuota paha tilanne, mutta onneksi oli Nylund oli hereillä. Tässä näkyy nyt hyviä lukitilanteja oli vähintään tuossa tuota, jo enemmänkin. Tuossa ihan etutolpa kohdalla. Ei tule junaa. Ja sitten katsotaan, kuka pääsee sinne puskemaan. Pusku tulee, mutta se menee maalista ohi. Ja hyvä tilanne. Pallo, hyvä pallo oli ja suoraan pääsi Musalainen jatkamaan, että ei vaan päässyt tämänkin kääntämään pallon. Maalia kohti. Tämänkin pallon lahjoitti, jossa Venna Boldolerades, NSA, Mäkelä, Samu, Petteri, ja kuitenkin nollasta maalista, kun ollaan tässä karsintaottelussa. Ja sieltä lähtee Fato Goumaan veto, keskitys, ihan jees, mutta joo, siihen ei jäänyt ketään. Kyllä, se oli keskitys kautta laukaus, että just takaa tolppaa kohti sinne. Fato Gouma sinne hyvin linjan väliin yrittää saada ja saakin pallon. Mäkelä, Dieter, pallo ottaa kimmokkeen GBK-pelaajasta ja menee päädystä yli. Kulpotkulle mennään. Pohjoismäki käy tarkistamassa tilanteen tienoilla. Ja nyt on sitten puskun paikka ja ai, kun se on kyllä aina vaarallisen näköinen. Ne on pitkäaikaan nähnyt tämmöisiä kulmia. Todella vaarallisia. Hyviä on kyllä kerta kaikkiaan sisäänpäin kierteilevä suurilla pisteä. Kyllähän nämä syyspelit tuovat semmoista tunnelmaa. Dieter, nyt on hyvä paikka siinä ja vieläkin löytyy, mutta lopulta pallo kuitenkin puskataan. Siellä on lössiä nyt ja nyt olisi kiva paikka myöskin puskea, mutta sieltä ei. Ja Nylund myöskin nyrkkeilee ainakin kerran palloon ja vastahyökkäys on lähtenyt käyntiin. Ja taas soi Pohjoismäen työkalu siellä. Siinä pallo taas käydä rimassakin. Kävi kyllä. Siinä kävi nyrkkeily. Joo. Siinä Jussi Roiko hienosti pelasti maalivivalta ja pystyyn. Oi joo, kun menee hyvin siitä läpi. Ja nyt on taas paikka. Pääseekö nyt vetoon? Koskinen laittaa vasurille. Eikä oikein siinä mies sumpusta saa palloa eteenpäin. Dieter! Ja pallo ottaa kimmokkeen Sanchezista. Hyvin Sanchez peitti. Teki hyvää blokkia siinä. Salibändi sanoi peittoa. Siinä Koskinen pääsi monta kertaa yrittää vasureita ja olla Koskisen paras ase. Toi syöttö oli parempi sitten, kun pääsi oikealla syöttöön. Siellä ollaan jo ja käsi pystyyn. Ai jo, siellä etutolpa paukkuu ja kilahteleekin. Karlsson, porukka on. Kokkolan torilla venetsialaisina. Se muuten oli jo ja nyt sivureja heitto. Nyt on vaaran paikka. Sturbakka, alasuutari Karlsson. Nyt on hyvä tekemistä GBK:lla. Ei pääse puskeen tuohon ja hyvin tulee vastaan sieltä Mikkelsson. Julian Borg ja nyt ottaa pallon Karlsson. Tylle Karlsson. Mukana on Aaro Hedman, joka menettää pallon välilälle ja ottaa sen sitten takaisin. Nappaa pallon ja sitten ei lähde vieläkään. Nyt lähtee Julian Borg ja näin vetää pallon maata pitkin sinne porilaisten maaliin. Näin ensimmäinen maali tänään ja sen tekee GBK Arjan Julian Borg. Aaro Hedman teki mahtavaa esityön tuohon maaliin. Taisteli pallon kyllä takaisin. Hienosti ja loistava veto oli Arjan Julian Borgilta.
Hienosti takanurkkaa maata pitki. Sanotaanko näin, että tärkeä maali. Goli Ampor tosiaan Jiikon kasvatti ja teki nyt sitten tämän kauden 13 maalin. Ja siitä kyllä tosiaan, niin kuin sanoit, niin. Ja nyt mennään. Siellä kovaa vauhtia tullaan. Ja ei pääse Känsälä heti kentälle tullessaan. Saa hyvän nousun siitä laidalta. Hakspeak. Joi, kun oli hyvä Karlssonin pusku. Hakspeakilta hyvä keskitys. Oli. Hänellä on hyvä, todella hyvä potku. Ja Känsälä sai heti pallon tossa. Yritti, Känsälä, Lassi yritti syöttää ihan selvästi tuohon Karlssonille, mutta pakki. Roika pelannut tänään hyvin edelleen, jatkaa. Kyllä, todella hyvin on pelannut. Hyviä otteita jatkaa. Ja sitten sinne keskustaan tulee Karlssonille ja Karlsson pääsee pyörähtämään ja pallo lähtee liikkeelle. Hyvä yritys oli. Siinä Beno Stubakka käänsi kans hyvin paljon ja syötti ja löysi hyvin Karlssonin. Dieter Karlssonin David. Tuo pelataan todella nopeana, tuo vapari. Ja nyt olisi kyllä goli Amparilla paikka tehdä toinenkin maali ja ainakin veto lähtee, mutta siellä on myöskin hyvin Mikkelson hereillä. Stubakka suojaa pakolla. Karlsson pyörähtää sieltä ja pääsee karkuun. Ei kuitenkaan tässä antaa nyt. Antaa vapparin tuosta 16 ulkopuolelta, sieltä mistä virhe lähti. Kyllä. Et ihan oikea tuomio tuota. Että ei kuitenkaan mennä sinne pilkulle. Tämä oli mielenkiintoinen. Ja Karlsson, rikottu pelaaja on siellä pallon takana. Enemmän miehiä kannattaa GBK laittaa tuonne maalivahin eteen. Joo, siellä on vaan Stubakka. Ja murin suoraan. Mutta Toni Pohjoismäki päättää tämän pelin. Ja kyllä täällä ihan tuuletukset ovat sen mukaiset, että tämä oli ihan hyvä tulos GBKlle. Tämä on hyvä tulos GBKlle, kyllä.